Joskus sulla soittaa ennemmin se, niinku, se H sieltä niinku A-kieleltä. Vittu! Oi vittu! Vittu, mä oon se 11 nyt. Voi sitten tämmönen niinku kuvauksellinen ilme niinku tämmönen. Kattokaa nyt pojat. Hyvä. Kato nytte. Nyt tää tulee jopa. Jee. Hieno meininki. Jee. Kivaa. Näin meillä kitaroita äänitetään täällä Torniossa. Kovaa tonnaa saatana. Äänitykset nyt tässä päällä, perkele. Miten Valsu muuten? Mennäänkö me nyt täältä, mennäänkö suoraan Seiskalta tonne nauhoittaa, vai haluatko sä nukkua vähän välistä? No, se on pari. Pikkuset pienet. Alo. No, miltä tuntuu nää kitaranauhoitukset nytte? Raskaa. Kyllähän me melkein yksi biisi ollaan saatu purkki. Tämä on se, mitä on saatu purkkiin. Tää vittua. Taikatemppu. Viimeistä, että kympiltä pitää herää. No joo, kyllä. No, korpsa kärpäne säätä. Mikä? Kärpäne. Miten tää nyt meni? Niin, elikkä siis... Nyt on kello, eikö se on 4? Joo. 5 vaille. Kympiltä herätys, tai ihan miten lystää, mutta niin 11 pitää olla sitten tuolla kanssa. Niin, hulluna. Okei, 11. Eikö ole näin? 11, kyllä. Niin. Kympiltä herätys. Hauska on kaikilla. Kaikki nauraa aamulla. Luvalta kaikki nauraa aamulla. Meikäkin tykkääpi. Kyllä. Yhdeltä toista veetään. Joo, se on hyvä. Straight from guitar. Mm. Mulla on tänään tämmönen uusi kuvakulma tässä. Eilen oli tuolta, nyt se on siellä. Kuinka alas voi enää vaipu? Ensi kerralla pitää kaivaa kuoppamaan. Miten tätä ajetaan täällä? Wow! Sä niinku kato, että tomaatti ja banaana saisi... Siinä on kyllä kebaabia ees. Kebaabia pitänyt olla ees. Kuitenkaan. Mutta nyt on straight from Italy. Mikä tämä sitten? Eikö se ole katso? Eikö se sisälle se katso? Koko?
se on se sisällä. Meijää. Meidän kauttunut on se sisällä. Meijää. Eikä meikä. Väijätty. Täällä se muuta soo. Mä oon sokee innoitusta sooloon nyt. Sielu pitää hakea. Soulussa täytyy olla sielu ja sen mennyt myös tähän hommaan. Salainen ase. Salainen ase löytyy aina. Mulla on nää jäniksi. Lisää sielua. Sielu oli liian vähän vielä. Ei ollutkaan hyvä idea tuossa slaidi tuossa alussa. Mä ajattelen, ei sekä vaan se. Joo. Se ei ollut oikein mikään ääni. Mulla tuli extempore, mutta se ei ollut. Perus nuotiohommat tässä taas. Perusnuotiohommat. Perusnuotiohommat. Siihen kivasti siihen grillille pistetään helvetin monen jööti. Tuota ympyrää keskeltä lähtee kuvaan varmasti. Kuvaa kato sillain koko ajan tässä. Aa, se kuvaa koko ajan. Koko ajan kuvaa. Ei vittu, kun polti itteni. Ihme svenska poika.